Moikka! Ajattelinpa tehdä tähän tämmöisen lyhkäsen videon näin lauantai-illasta ja tukkaantusi lauantai-illasta niinku kuuluukin, että nyt ei olla töissä. Nimittäin tuossa pohdiskelin mielessäni, että minkälaista sisältöä täällä mun yksityisellä YouTube-kanavalla on tai siis täällä mun henkilökohtaisella, kun siellä Redesanin kanavalla on sitten enempistä yrittäjy yrittäjyysasiaa ja yritysasiaa. Ja siinä tulikin mieleen, että, että kun on 15 vuotta oikeastaan sydämen asiana ollut se yrittäjyys ja on lukenut yrittäjyydestä aivan mielettömästi ja opiskellut siellä nyt teki on itse asiassa teen kahta tutkintoa yhtä aikaa. No toinen ei ole suoraan yrittäjyyteen, toi datanomi, mutta liiketoiminnan ammattitutkinto tuli otettua tuohon vielä lisäksi puhunut yrittäjyydestä, markkinoinut, auttanut yrittäjiä, ollut verkostoitumassa yrittäjä sitä, yrittäjyys tätä, yrittäjämäisyys sinne ja tänne ja tonne. Niin nyt haluaisin löytää jotakin muuta, mitä tällä kanavalla. Totta kai se aina sieltä välissä puskee ja se yrittäjyys liittyy niin moneen juttuun, ainakin mun elämässä ja mun mielestä koko maailmassa, Suomessa ainakin. Mutta miettinyt sitä, että mä haluaisin täällä puhua vähän erilaisista asioista ja ja varsinkin siitä, että minkälainen on Sanna, jos sitä otetaan se yrittäjyys pois. No tietysti mä oon sitä mieltä, että yrittäjyys on asenne. Sitä ei sillä tavalla voi ottaa pois. Mutta että jos mä rupesin täällä enemmän puhumaan öö, asioista, nimenomaan niin keskustelemaan, haastattelemaan. Nythän meillä on esimerkiksi tulossa maanantaina ikääntyvien digijuttuja, niitä löytyy tältä kanavalta. Ja sitten vähän enemmän ajatuksia, että mitä täällä niin kuin minä ihmisenä, minä yrittäjänä, mulla aika rankkoja kokemuksia, minä ei yrittäjänä yksityiselämässä, entisessä elämässä niin sanotusti. Siitä mä en ole oikeastaan puhunut yhtään täällä. Mä oon kyllä puhunut lehdille ja televisiolle vaikka minnekään aikanaan. Niistä voitaisiin puhua. Voisitte vaikka kommentoida, että onko ne semmoisia asioita, että että olisiko siitä joku keskustelemaan liveessä, mutta ainakin mä voisin kertoa vähän enemmän, että minkälaista on elää väkivaltaisen alkoholistin, narsismin kanssa, narsistin kanssa. Nämä on siis kaikki ollut samassa ihmisessä. Minkälaista on katsoa kuolemaa silmästä silmään, kun toinen meinaa tappaa. Öö, minkälaista on ollut katsoa Omaan niin lapsuuden kodin pakkohuutokauppaa ja mitä onko muuttanut paljon, minkälaista on ollut viidellä, viisi lapsen perheen vanhimmaisena, minkälaista on syntyä koirakenneliin, minkälaista on ollut, kun ei ole ollut aina niin kovin helppoa, niin kuin nyt kellään olisi aina kovin helppoa, minkälaista on ollut, kun ei ole ollut kovin hävit numerot koulussa, en, olen ollut aina hyvin keskinkertainen oppilas. Mm, minkälaista on, kun ajattelee liikaa, minkälaista on, kun soittaa pianoa lapsena, minkälaista on olla pienessä koulussa, jossa aikanaan on ollut, minkälaista on ollut neljän lapsen äiti, minkälaista oli rakentaa talo, Ää, mitä vielä, minkälaisia on mun. Uh, Semmoiset asiat, joista mä en pidä, esimerkiksi ruoanlaitto, ei ole mun juttu ollenkaan. Tietokoneet, joista pidän, no niistä te olette varmaan jo vähän kuulukin. Miten mun teatteri, siitäkin mä oon kertonut jonkun verran, mutta siitä voisi puhua vähän lisääkin. Palapelin rakentaminen, mistä mä en pidä. Kyllä kai tässä varmaan näitä aiheita alkaa olla. Niin mä ajattelin, että tänään, tänään tässä tämmönen pieni tämmönen ajatussessio, että että mitä mun päässä liikkuu, miten nuoret esimerkiksi, mulla on täällä asuu kolme nuorta kotona, yksi on jo muuttanut omilleen, miten se niiden maailma yri yhdistystoimijana olen ollut hirveän monessa yhdistyksessä toimimassa, niistä voisi kanssa kertoa 4H, muun muassa yksi, yksi missäkin tälläkin hetkellä on. Ja mitä kaikkea sieltä löytyykään? Pitää varmaan ihan ruveta kaivamaan ja penkomaan. Mitä kaikkea sitä on tullut tähän 44 ikävuoteen tehtyä ja opittua? siellä on aika paljon. Välillä aika kovia ja karuja kokemuksia. Siellä on se homehärdeli. Se tuli kyllä firmassa, mutta siitä sitten ammattiastmaa ja on kettä katkonut. No onneksi siinä on kaikki. että Mä en onneksi ole sairastellut hirveästi eläessäni. Vaikka nyt kasalääkkeitä on syötävänä aamu ja iltasi. Niistä mä nyt en ehkä sille tarvi puhua, minusta ne menee vähän sille valituksen puolelle. Mutta toisaalta ne on osa elämää. Kommentoikaa tähän alle hei, että, että, mitä ne on, mistä te haluaisitte kuulla. Minkälaisia juttuja mä voisin teille kertoa ja mikä teitä tsemppaisi eteenpäin. Tietysti yksi mua yhdistää, että huomenna on uusi päivä. Mun pitää varmaan laittaa se tänne vielä jonnekin Sanna vaikuttajana kirjoittamassa just tuossa ja sinne www.sannajylänki.fi-sivulle sannajylänki.fi. Siellä vähän puhun teatterista ja vaikuttamisesta ja nuorista ja kulttuurista ja yrittäjyydestä. Ne on tietysti mulle ne kaikista tärkeimmät. Sitten sama aikaan mä pidän hyvin erikoisista asioista, joskus kivet ja kalliot on hienoja. Suomi-matkailu, ehkä matkailu muutenkin. Mm, mistä en pidä, niin metsässä samoilusta ne ei ole mun asioita yhtään. Ei ole sisusta, miksi jutut mun asioita. Palapeleistä mä taisin jo puhuakin. Miten erilaisia voi olla lapset neljä, neljä lasta. Ne on tosiaan jo isoja. Minkälaista on ollut, ollut olla silloin, kun on, on lähtenyt sieltä aikanaan Kuopiosta. Mä oon siis Savoolainen, kotoisin Savoosta. Minkälaista siellä on ollut? aika paljon juttuja siihen sisältyy. Ja olisi kiva kuulla vähän ja tietää, että mitä te haluaisitte kuulla. Minkälaisia juttuja mä voisin teille kertoa, mitkä taas tsemppaisi teitä eteenpäin. Minkä takia näitä kerrotaan, niin just siksi, että teki pääsitte eteenpäin. Ehkä se tärkeä juttu on se, että huomenna on aina uusi päivä ja Mäkin on selvinnyt monenlaisesta ja aion selvitä tästä eteenkin päin. Ja silti välillä voihan myöskin rehellisesti sanoa nyt itkettää, nyt ahistaa, nyt ottaa päähän. Ja sitten samaan aikaan se, mitä mä en tiedä miten mä sen edes kertoisin tai kirjoittaisin, niin samaan aikaan välillä liikaa ajatuksia niin kuin tulevaisuudesta ja maailman menosta ja ihmisistä ja ihmisten pahuudesta, myöskin ihmisten hyvyydestä et ajattelen liikaa. Joskus kun olen lukenut noita Juiseleskisen kirjoja, ja niin elämänkertoja, niin tuntuu ihan siltä, että vitsi siinä on mies, joka on varmaan niin miettinyt just näitä samoja, mitä mäkin aina välillä kelailen. maailman kaikkeus ja avaruus ja kaikki tämä, että ei vaan niin kuin pikkuasioihin lillukan varsin kiinnitetä huomioon. Joo, hei, näistä jutuista me voitaisiin varmaan tällä kanavalla vähän enempi jutella. Tämä oli nyt tämmöinen lauantai-illan video. Ja täytyy sanoa että tähän kiitoksia ATK Tavikselle, jonka kanssa on saanut tehdä paljon yhteistyötä. Ja hänen kanssa tuossa tuli viestiteltyä vähän, että mitä mä täällä mun yksityiskanavalla oikein tekisinkään, kun siellä Redesanissa on jo niin paljon kaikkea. Menkää katsomaan sinne kaikkia yrittäjyysjuttuja ja muita, mutta tänne voisi tämmöistä kevyempää hömppää. Niin ja tietysti tämä politiikka. Mä oon ollut siellä kymmenen vuotta aikaisemmin mukana ja nyt taas uudestaan. Väistämättä se varmaan jollain tavalla tulee. Mä en halua sitä korottaa mitenkään erityisesti, koska mä sanon, että jokainen voi olla ja jokainen on oma elämänsä poliitikko, eli asioiden ajaja ja vaikuttaja. No niin, nyt mä lähden katsomaan jotain ohjelmaa menossa tuolla. Mitähän meillä on menossa? Ei ole nyt mitään menossa. Jotain kivaa sarjaa. No niin, jutellaan muuten vaikka niistä televisio-ohjelmista ja sarjoistakin joskus. moikkaa, Pistähän kanava tilaukseen.